Olen Iida. Toimin Supply Chain -spesialistina Luvatallaborissa. Me Luvatalla tehdään erikoistuotteita, eli todella moniin erilaisiin sovellutuksiin me kuparit menee. Ja näistä esimerkkeinä voisi antaa esimerkiksi sähköautot, joiden moottoreissa käytetään paljon kupariprofiileita, ja me tehdään täällä niitä. Luvata on erikoistunut hapettoman kuparin tekemiseen ja erikoispuhtaaseen kupariin. Eli meidän laadut on puhtaampia monesti kuin muiden kilpailijoiden, ja niitä voidaan käyttää sitten tiettyihin erikoissovellutuksiin, mihin tämmöinen vähän epäpuhtaampi kupari ei kelpaa. Silloin kun mä aloitin lukion, mulla oli alustasti selvää, että mä en halua sulkea mitään polkuja pois. Valitsin tuotantotalouden opinnot ihan sen takia, että sen alla sä voit tehdä oikeastaan ihan mitä vaan. Mulla on opiskelukaverit, ketkä on töissä pankkialalla. Mä oon itse ehkä ainoa, ketä on tämmöisessä raskaammassa teollisuudessa. Mun titteli töissä on Supply Chain Specialist. Eli sen sisällä mä teen paljonkin eri juttuja, mutta pääasiassa tuotannon suunnittelua ja sen toimitusketjun kokonaiskuvahallintaa. Mun ja mun esimieheni tärkein tehtävä tässä koko toiminnassa on pitää tämä tehdas pyörimässä niin, että meillä on jokaisella materiaalia, mistä tehdä, ja jokainen tietää tuolla tehdashallissa, että mitä niiden pitää tehdä ja koska, ja ettei meidän kapasiteetti ole myyty yli, että me pystytään selviytymään niistä tilauksista, mitä myynti meillä on myynyt. Mun mielestä mitään ei kannata sulkee pois, ja kaikki ovet kannattaa pitää niin pitkään avoinna kuin mahdollista. Eli lukioaikanakin pitkä matikka kannattaa taistella, jos siihen on vaan pieninkä mahdollisuus, koska esimerkiksi just tekniikan aloille se helpottaa sitä jatko-opiskelua huomattavasti.